Olipa kerran tyttö nimeltä Maja, joka asui maailmassa, jossa ei ollut värejä. Huoneet ja huonekalut olivat mustavalkoisia, rakennukset olivat mustavalkoisia ja luonto oli mustavalkoinen. Jopa Maja itse oli mustavalkoinen. Mutta Maja halusi elämäänsä väriä. Joten eräänä aamuna hän päätti mennä etsimään sitä. Hän etsi kotoa, kaupungilta, luonnosta ja jopa koulusta. Mutta hän ei löytänyt väriä. Kunnes eräänä päivänä Maja tapasi pojan, jolla oli punainen paita. Kun hän meni kotiin, hänen nojatuolinsa oli punainen. Seuraavana päivänä Maja näki taas pojan. Tänään hänellä oli päällä keltaiset housut. Kun Maja meni kaupungille, rakennukset olivat muuttuneet keltaisiksi. Koska Maja oli löytänyt punaisen ja keltaisen, nyt hän näki myös oranssia. Joka kerta, kun Maja ja poika tapasivat, pojalla oli päällä eri värejä. Kerran, kun hänellä oli siniset kengät jalassa, Maja alkoi näkemään myös vihreää. Kerran poika antoi hänelle pinkkejä ja violetteja kukkia. Poika näytti Majalle kaikki maailman värit. Ja lopulta Maja sai elää värikkäässä maailmassa. Punainen. Keltainen. Sininen. Oranssi. Vihreä. Violetti, pinkki, vaaleanpunainen, ruskea, musta, valkoinen, mustavalkoinen, harmaa.